No Anni on ollut erinomainen joukkuekaveri sen takia, että Anni on niinku rauhallinen ja tosi hyvä semmoinen joukkueen tsemppari. Semmoinen pieni vieno hymy tulee sieltä niinku iloista. Anni on mun mielestä erinomainen esimerkillinen urheilija kaikille. Se yrittää aina täysillä ja se arvostaa sen koiraa ennen kaikkea. Ja Annille terveisenä, että mitä Anni pitäisi muistaa näistä kisoista, on tietysti säilyttää toi oma iloisuus ja virteys ja toi sen superasenne. Ja se meidän joukkue, ensimmäinen joukkue hyppyrata siinä neloisti. Sitä oli mahtavaa.